Oikein hyvää päivää kaikille, se on Sakkapelistelä taas ja tervetuloa tänne Fortnite Solon pariin. Tähän peliin tuli tänään uusi päivitys, ja tämä päivitys oli itse asiassa aika valmiina jo niinku tyyli viime kuun lopussa, mutta Epic Games meni kesälomalle ja päätti jättää tämän päivityksen myöhemmäksi. Mutta joo, Pirates of the Caribbean päivitys, joka ollaan tiedetty yli 2 kuukautta, että semmonen on tulossa, tai se koko vuosi, koska se roadmap liikattiin. Mutta anyway, Pirates of the Caribbean päivitys on täällä, meillä on mini battle pass täällä, tässä ylhäällä on tämä ilmainen reward juttu. Tässä on kyllä ihan siistejä asioita tässä, siinä täällä on tämmöiset niinku miakat sun muut. Saa nähdä, jaksas mä niinku grindaa tänne asti, mutta ihan siistejä niinku asioita täällä ilmaisessakin reitissä. Sitten täällä maksullisessa on näitä emoteja ja sitten täällä on tää paidossa Jack Sparrow niinku skini ja tää luudankoversio tästä. Mut joo, mennään peliin. Tähän tosiaan tuli uusi POI, eli ländäyspaikka, joka on kerrassaan historiallista. Seasoneiden aikana ei enää nykyään ikinä tuu ländäyspaikka, joka on tyhmää, mutta nyt tuli. Se hävityskin on ländäyspaikka, semmonen nimellinen paikka, mutta ainakin se on sellainen. Sitten tosiaan tähän tuli uusia itemeitä. Flinknoki tuli tässä aikaisemmin tällä viikolla. Siinä ei ole nykyään Foldemogenea, joka on ehkä vähän tyhmä osittain, mutta ainakin se on parempi itemi nyt. Aarekartat, niitä voi ostaa näitä uusilta piraatti-NPC:iltä. Shipping Napotta, toi on kokonaan uusi itemi. Se on kai semmonen, että kun sä heität sen, niin sun alle tulee laiva ja se on aika vaikea selittää. Mutta se löytyy tosiaan aarteista, mihin toi aarekarta vie. Sitten kanunat tuli takaisin, jippii. Siis noi piraattikanunat on ihan roskaa. Onks kukaan ikinä tykännyt niistä? Mutta anyways, täällä Shipwreck Shallows-niminen ländäyspaikka. Tuolla on toi musta helmi, Pirates of the Caribbean elokuvista, toi on se Jack Sparrown kautta Barbossan laiva. Kai se alunperin Jack Sparrown laiva. Sitten se on tuolla tämmönen uusi laituri tuolla, jossa on chestejä. Toi ei ole mikään paras ländäyspaikka, kuten mä sanoin, toi hänetuskin on ansaitsee niinku nimellistä ländäyspaikkatitteliä, koska tuo aika vähän chestejä, se ei ole 100% chestispawnia, niin... Se on vähän meh-paikka, mutta kiva sanoa jotenkin mappimuutoksia. Shipwreck Shallows. Toi jotenkin häiritsee mukaan lähellä toi nimi on tuota Restored Reelsia. Noin niinku ihan kiinni noi tekstit noissa. Ei saa laittaa kahta nimellistä paikkaa näin vierekkä. Mun taktiikka on se, että tuolta laivan alta saa sen uuden itemisestä chestistä, niin mä ländään suoraan tämän laivan viereen. Menen sen chestiin holvin kautta sen sisään ja varastan sieltä sen itemin, sen uuden itemin. Et joo. Mä tonne päälle ajatellut ländätä, mutta on ihan hieno näköinen laiva. Nyt tästä mennään, ennen kukaan tappaa mua. Mene! Ai joku sai sen jo! Herra jumala tekee damagea, se käytti sen saman tien. Eiku siellä on uusi? Mitä hemmettiä? Ihan hullu päivitys! Okei, mitä? Excuse me, what the actual fuck? Mene kanuna! Mene, ammu itses! Kiitos! Se tulee perässä. Herra jumala, joku sai sen itemi. No se kusi. Joku sai sieltä chestistä sen itemiä käyttöön. Se tosiaan on semmonen laiva, joka menee kaiken raksan läpi ja tekee 100 makea pelaajia. Mut meillä on vielä chanssiä saada se. Mä en tiedä löytyykö se tosiaan chestistä niinku ollenkaan. Se on mulle niinku kysymys vielä. Joku sanoi chesteistä ja niinku lattialuutina, niin meinaa sitä, että löytyykö sitä niinku normichesteistä. Mä tiedän, että sen löytää, jos ostaa ton piraattikartan. Muistaakseni tossa saarella on Barbossa NPC. Pitäis mun käyttää tätä? Tää on ihan roskaa. Mistä tää on puffattu? Ei täällä oikeesti tee mitään tällä Trivium Laser Riflellä. Mulla on ton auton räjäyttää. Noin, miltä tuntuu? Miltä tuntuu siellä? Noniin, mennään vaan sinne. Kyllä mä saan ostettua sen aarekartan. Mä en tiedä, yks se useamman aarekartan. Se on ehkä vähän... No en mä tiedä, se on sekä vähän OP, jos se myy useamman kuin yhden. Ja musta tuntuu, että se yksi pelaaja osti sen aarekartan jo. Mut täältä tullaan. Kattokaa mun hieno auto. Tai joku Nissanin auto. Nissan Collab Fortniteissa. Mun jummi jammi. Et osta siltä! Et osta! Hyvä, että on sun siihen NPC. Mä haluun vaan aarekartan. Mä en haluu mitään muuta kuin aarekartan täältä. Out of stock. Come on, se just osti se. Hei, mulla tällaista kyytiä. Hitto, mä en oo enää perässä. Mene! Kato, nyt! Nyt tulee 1000 IQ move. Missä se on? Se on tuolla se auto. Jos mä pääsen tarpeeksi lähelle, se on muuten mun auto. Mä menen tavhukilla kiinnityn siihen ja varastan sieltä sen kartan. Eikö se löysi? Se on tossa se AR. Nyt. Come on, tiikeri. Noin, se on mun auto. Mun Nissan. Mä en tiedä, onko tällä se aarekartta vieläkin, mutta mä uskoisin, että on. Tää on vaan vaikea tehdä tähän demakee tällä. Ja siinä! Ui! Sain se! Nyt heitetään se! Tällainen tää on! Herran jumala, tätä näkee pystyy liikuttaa ollenkaan. Okei. Okay. Ai se katoo näin nopeasti, kun ei se jatkaa matkaansa. Hetken aikaa. Jännä itemi, todella jännä itemi. Lisää kaasta. Kaoottisen seasoniin, herran jumala, mä tähän nyt hemmettiin. Mä sain jo mitä mä halusin. Mä sain näytettyä tuota uutta itemiä. Nyt mä haluun vaan elossa pois täältä. Helpommin sanottu kuin tehty! Uiii! Ei! Mä kiinnityin tähän sakelin Nissani. Mun auto tappoi mut just äsken. Herran jumala, tää on kaunis paikka. Täällä on niinku näitä hylkyjä ja
aurinko paistaa täällä ja... Joo. Mä tykkään enemmän Chapter 4 grafiikoista, mutta on Chapter 5 grafiikoissa joitain hyviä hetkiä. Ensinnäkin tää niinku... aavikkobiomi on tosi hieno ja toi kaikki ranta tuolla ja... Siis tonne laivaan on mahdotonta ländätä oikeesti, siis... Tää glideri tulee sen verran aikaisin. Ja täällä ylhäällä ei ole ollenkaan chestejä. Siis mä en tiedä kukaan neropatti on ollut laittamatta tänne ylös chestejä. Mutta on niinku ihan turha lämmää tänne ylös tällä laivalla. Eli se on pakko mennä tuonne alas, ja sehän ei tuskin ole mitään luuttia. No anyway, nyt mä yritän sitä taktiikkaa taas. Jos tällä kertaa mä kirkeisin. Ei, täällä on toinen. Mulla on kilpailija. I have a competition. Siitä. Siitä. Mä saan tä. Ja häviäks mä sille? Mä saan se. Mä sain sen! Nyt! Mennään, kokeillaan josta osuu kaikkiin pelaajiin. Herran jumala, ihme jos FPS... Mitä?! Mä heitin se itemi, mutta laivaa ei näkynyt! Mä veikkaan, että se oli liikaa objekteita, sit toi vaan pukas, kun teki uusi itemi. Mut saatiin hei Flingnokki meillä, mä haluun vailossa pois täältä. Mun on pakko löytää kanuna ja lähteä täältä hemmettiin, tää on ihan sairas tää uusi ländäys vaikka. Shipwreck Shallow, saatana. Juppuu! Oi, mä sain se! Vitsi, mä oon tiikeri. Mut niitä vaan tulee lisää ja lisää. Oi, mä sain tonkin! Nyt! Mä haluun pois täältä! Onko se liikaa pyydetty, että mä haluun pois täältä? Siitä. Ei saakeli. Mä haluun tohon ylös. Siinä on kanuuna. Noi. Mene siihen kanuunaan. Sit ammutaan itteni vaikka tonne. Bensasemmalle suuntaan. Okei, menen vähän oikein siitä, mut... Herran jumala! Siitä tänne. Mä hoidan to. Herran jumala, tää on laaseri. Ai tuollakin on kauempana tyyppi. No tonne mä en oo kyllä osumassa. Ai osuin! Ai, millä mua ammuttiin? Siis oliks toi Flingnock? Onks Flingnock näin kauas? Uisak! Oh, no niin, sinne meni. Siis herra, mä luulen, että Flingnockissa on joku pieni range, mutta sehän ampuu niinku kuin sniper, herran jumala. Hei, mitä sä vittuudet mulle? Ei saa. Miks mulla on tämä? Siis mä haluan katsoa paljon tuolla kruunuvoittoja. Tryhit ei voi vastustaa, kun haluaa vertailla omia kruunuvoittoja. Noniin, mua pelottaa. Mit? Koitetaan vaan ländää suoraan tähän, jos mä näen sen NPC. Tossa se on, noniin. Se maksaa 300 kultaa rakkoa. Ei edes paha. Herran jumala, on takainen hienon näköinen paikka, jos jotain. Noniin, siitä. Ostaaks sen aarekartan? Noin, kiitos. Ostaa shockwave ihan hemmetisti. Näin. Katos mihin taaren vie heti, kun on se vie tunne. Se ei ole edes kaukana. Aa. Käydään katsoa, mitä sieltä löytyy. Tää on muuten ihan hyvä taktiikka oikeesti, että ottaa tosta saman tien to. Riippuu mitä lootia täällä nyt on niinku. Aa, tossa on tyyppi. Ei mä viitti oikein avaa tätä. Ei. Mun on pakko tulla tänne myöhemmin, tossa on tyyppi. Ja mulla ei oo asetta, niin mä pystyn hoitamaan sitä. Katsotaan, tuleeko täällä pelkästään shipina botla, kuten viimeksi tuli. Kun aikaisemmin avasin tämmötteen. On! Flinknock ja Sipinabot. Okei, täällä ei niinku tuu Lege ja Epic Loot, joka on ehkä vähän meh. Se on ehkä vähän meh, joo. Mut se on kyllä kiva, että täältä löytyy myös, että niinku piraattiteemaisia. Että piraatti niinku chestitä löytyy piraattiteemaisia itemeitä. Mut nyt kun mulla on Sipinabotle, mä voin mennä tonne. Toivon mukaan en kuole, mut mä haluan mennä ton laivan läpitte. Se kyllä näyttää ihan rikkinäiseltä jo. Oh, god dang it. Olisiko mulla joku haulikko jostain? Mitä tää Flinknock on haulikkona? Ai, siitä! Noni, kokeillaan! Testis damn damage! Tuo on kyllä aika helppo väistää, että se meni vähän niinku hukkaa mulla nytte. Oh, come on. Voisi täältä ampua. Ai sieltä, oho! Holy shit! Oi, mä saan ihan turpaan täältä. Siitä. Ei, come on! 26 HP, mulla se on vielä pienempi HP kuin 26. Ai. Missä muuten Jack Sparrown NPC on? Tuolla! No tonne ei kyllä kukaan ole ländäämässä. Eli nää sama ajatus kuin mulla, mutta mä veikkaan, että harvaan sitä kyllä kuvaa videota. No kuule, siinä tapauksessa mennään tänne. Täällä on joku uusi laiva, hetkinen. What? Täällä on uusi ländäyspaikka, tai niinku tämmönen niinku mappimuotos. Mä en edes tiennyt, että täällä on toinen laiva, mutta tuo on joku laiva. Alright. Katsoa, tuleeko tänne porukkaa ollenko. What? Ai se on ihan kunnon laiva! Damn boy. Mä pein yhdestä kulmasta, tuli vähän parempi. Yhdestä reunasta. No, ei se olekaan niin helppo ostaa tältä sitä... Oh shit, mä kuulen tyyli fooli. Ja tolla ase. Ei saakeli, miten mä pääsen tuonne kyytiin? Onko täällä zipline? On. Loistava. Ennen kuin tuonne ländää joku, mä tarvii aseen sieltä. Joo, tää ei oo Black Pearlia nähnytkään.
Koska tää ei ole Black Pearl. Tää on tavallisempi laiva. Oh my god, täältäkin saata! Shit. Yritätkö sä ottaa sitä? Se otti se! Come on, tiikeri. Mä en mä sitten puhumaan, kun mä keskityn liikaa. Siis puolet laivasta tuhoutui just äsken. Siis näin se menee. Mun on meni puildaukseen, come on, tiikeri. Vaikka siellä on paljon luuttia, paljon kultaa, kaikkea ihanaa siellä. Yritpä sinne päästä. Miten toi ei osunut? I don't believe in that bullshit. Osun nyt. 3-9. Miksi on näin vähän? Eikö tää tehnyt enemmän damagea? Onks mä vaan muistanut aina väärin? No niin, sieltä nopeasti jotain luuttia. Sitten käytetään näitä pukisia crashpäri. Ui, saakeli. Puolet laivasta on mennyt niinku rikki. Osh. Mitä vi? Toihardilla on varmasti kivaa, kun tää uusi teemi tuli. Herran, mulla on 7 luotia tässä DMR:ssä. Ei sen näin pitänyt mennä. Siis toi laiva on niinku täysin, siis ihan täysin rikki. Kattokaa sitä. Oho! Onks täällä enempää porukkaa, koska jos mä cleanasin koko paikan tolla äskeisellä teolla, niin... Missä Jack Sparrow on? Where is Sparrow? Ai saa heille toi osu muhun. Yritän mennä tässä turvaan, mutta se on vähän vaikeaa, kun tuolla laivaa niin kuin ei oo tässä enää suojaamassa mua. Se on tuolla ylhäällä. Tarvin raksaa. Saanko mä tästä jotain? Saan. En saa. Apua. Mitäs mun oikeastaan mennä uiden? No mennään sitten. Ei mennäkään. Siis missä ihan Sparrow NPC? Oliko se pitänyt olla täällä? Mennäänkö se väärään kohtaan? Missä karakteri se on? Tässä. Siis... ai se on tuo rannalla. No en mä sinne ländänny. Takaisin tänne paikkaan. Mitä? What? Hetkinen! Tää on muuten hyvä! Toi on hyvä, koska nyt mä saan täältä tän ensimmäisenä. Mä saan shockwavea itselleni. Jos täällä ei pukaisi näin paljon. Kerkes mä. Hyvä. Tämä meni niin täydellisesti, kun vaan voi mennä täydellisesti asiat. Ja nyt mä pääsen tänne. Loistavaa, vieläkö tää pingi ei olisi 60 ja 70, niin kaikki olisi ihanasti. Noni, mä rukoilen, että mua ei ammuta sieltä. Mä haluan vaan tän yhden arteen tästä. Mutta tässä menee pidempään tätä chestiä kuin normiarteessa. Tai normichestissä. Noin. Saatiin. Eli ne droppaa aina Flinknokin ja Shippin apokkeen. Muuta ne ei droppaa, paitsi siiliä. Et joo. No ei droppaa mitään kultaisia epikaseita, noin täysin uudenlaisia chestejä. Hitto, mä haluun nitrofistit. Miten mä voin ottaa tän Shippin apokkeen mun ineviin? Mä en saa ottaa nitrofisteja sen takia. Täällä ei oo mitään järkevää slottia. Tää on niinku ase, mutta ei oo hirveen hyvä aseena, koska täällä on vaikea osua tyyppeihin. Toki puhdaksilla tässä on ehkä vähän helpompi. Ja toi ei todellakaan movementtia, kun toi oli liian harvinainen movementti. Tee meitä sitä aika turha käyttää movementtina. Et oikein tiedä, mitä tää ship in a bottle plus käyttää. Me näytti jonnekin tänne päin. Ollaan täällä Shipwreck Shallowsin niinku reunoilla. Gotcha, bitch. Liian pitkä range. Come on, se on lovi. Sä oot ihmeä, se on botti. Se oli varmaan botti, kun ei kukaan täysin järkeen tulisi haastamaan tossa tilanteessa. No, mennään. Aha. Käytetään tää. What the fuck? Herran jumala, tää auto. Okei, nyt hiilata. Ruvat mä kerken käyttää tähän hiilen. Noin. Oi, osu ikävästi. Mitä on tryhardit? Mä tarkin mosuin siihen sillä. Piikkaa vaan. Ei, mä saan ihan turpaan täältä. En saa. Yllättävän hyvin menee. Siihen ei tää ihan... täystryhi. Oi. Sain sen! Goat. Aika code combo. Käyttää Flinknockia ja Flopperi-effektiä. Yeah, tää on muuten hyvä kombo, herranen aika. Uudestaan, jee. Yeah. Ottaa vähän Flopperi-effektiä tosta ja tällä. Se muuten tulee takaa joku. Ah shit. Se on joku ihan saakeli hyvä. Ei, se ei oo mahdottoman hyvä. Se voi olla vähän hyvä, mutta ei mahdoto. Otetaan Flinknock, se toimii hyvin lähitaastelussa meinaa.
kokeillas tämmöstä taktiikkaa. Et mulla on flooperi-efekti, mennään tälläin. Mennään tänne ylös. Ui saakin, mulla on se efekti vieläkin. Porotaan läpi. Oi oi oi. Jänskä paitti, toi on joku ihan tryhi. Kato, mä pusken vaan läpitte. Mä käytän aivoja. Ei! Ei fistaja! Ei! Ei ole ehkä mitään pisimpiä pelejä tässä videossa, mutta ainakin mä saan sitten tätä uusia asioita. Flinknockia, aarekarttaa, sipinä botleja. Joka on ehkä vähän liian harvinainen mun mielestä. Mä en tiedä, siis jos en saa Norvitsiästä, että se on ihan kiva, mutta ainakaan mä en nähnyt tässä videossa Norvitsiästä sitä ollenkaan mistään. Enkä lattia luuttina. Mutta ihan kiva kuitenkin, että mytikki on aika rare. Mutta ei se kyllä mikään paras mytikki, mutta ihan hauska. Mutta joo. Ja toi uusi landauspaikka, kiva. En mä voi ikinä valita, jos tulee uusi landauspaikka, mutta ei toi kyllä nyt mikään erikoisin, no. Mutta ihan kiva muutos pappi. Mutta joo. Jos pitää tästä videosta, laittakaa tälle videolle tykkäystä, ilotkaa mun kerva, mahdollisimmasta, ja me nähdään tulevissa videostriimeissä, ja siihen asti se on outro-aika.